Hei, pitkästä aikaa. Nyt olisi tarkoitus katsoa juhannusviikon energioita. Eli tässä olisi pino numero 1, pino numero 2 ja pino numero 3. Tai sitten voisi myös kivien perusteella valita itseäsi kutsuvan kasan. Eli tässä on kivi numero 1. Kivi numero 2 ja kivi numero 3. Tämän päivän tulkinnoissa mä halusin käyttää nyt, kun ollaan keskikesässä ja juhannus tulossa, niin ihan kotimaisten tekijöiden erilaisia kortteja. Eli tästä on koonnut, tässä on, katsotaan, niin kuin juhannustaikoihin sopii, niin Franzilan kukkakasvikorteista, katsotaan viesti. Sitten meillä on täällä intuitiokortit, Katja Frange ja Sanni Nevalaisen tekemät ja kuvittamat kortit käytössä. Sitten on voimakortit, Niina-Matilda Kuusiston. Ihanat enkeliviestit, intuitiiviset viestit ja sitten on Pohjolan voimaeläinkortit, Maaretta Tukiaisen ja Markus Frein tekemät kortit. Ja tähän on myös ihana Pohjolan voimaeläinkirja olemassa. Ja sitten kalevalainen Tarot Ukonpakka Susanna Salon tekemänä koosteena, niin otetaan tästä yksi kortti. Ja haluan sitten vielä jokaiselle kasalle sitten lopuksi tai pinolle niin Kaija Juurikkalan Sielun muotokuva kirjasta niin intuitiivisesti valita sitten viestin teille kuvan sekä tekstin luen sitten tästä. Aloitetaan nyt tästä ensimmäisestä kasasta, eli kasasta numero 1. Katsotaan, mitä täältä nousee. 36. Kauaskantoisuuden voima. Ajatuksesi ovat rakkaudellisia. Eli tämmöinen kuva siellä. Ja 36, niin se numerologisesti tulee sitten 9. Sitten numero 4 tulee intuitiokorteista, eli kärsivällisyyden aika. Voimaeläinkorteista nousee Ritari Perhonen, muutoskyky. Kalevalan korteista tulee Etiäinen. Ja Franzilan kasvikorteista nousee 6. Ensimmäisen mä nyt huomaan, tässä on vähän väritykseltään tämmöistä siniharmaata sinistä. Voisi ajatella, että veden energioita tai sitten myös ilmaa, että vesi on usein tunteita ja ilma kuvaa sitten enemmän mielen asioita. Niin tämmöinen tulee ja toki sitten maadoittavana tämä 6. 6 juurruttaa tai juuret kasvaa maahan ja pitää meidät sitten juurtuneena maahan, ettei liiaksi sitten myöskään mennä tuonne henkimaailman puolelle. Mitä tämä Etiäinen esimerkiksi, mulle tulee tästä tunne, että on vahva intuitio sulla. Tai sitä kannattaa nyt erityisesti kuunnella ja luottaa siihen omaan intuitioon ja semmoisiin etiäisiin, jos sulle tulee etiäisiä asioista, niin niihin kannattaa sitten luottaa. Sitten tässä on myös tämä kauaskantoisuuden voima, eli ajatukset ovat rakkaudellisia, niin tässä kans kehotetaan keskittymään
siihen, tai mitä, minkälaisia ajatuksia sulla on, niin kiinnittämään siihen huomioon, että minkälaisia ajatuksia haluat vahvistaa elämässäsi. Että ne olis muita kohtaa myötätuntoisia ja ymmärtäväisiä ja sitten myös semmoisia, että sä luot niillä omilla ajatuksilla sitä tulevaisuutta. Niin kannattaa niin kun siihen kiinnittää huomiota, että minkälaisia ajatuksia lähetät ilmoille, koska ne ajatukset usein luomme meidän sitä tulevaisuutta. Kärsivällisyyden aika. Huomaatko, kuinka kaikki hahmottuu hiljalleen? Sumu laskeutuu ja palaset putoavat paikoilleen. Kaikella on aikansa ja paikkansa. Vaikka sinä olisit valmis, joku toinen ei ehkä vielä ole. Jos olet kärsimätön, keskity siihen, mikä on mahdollista jo nyt. Rauha voi syntyä myös siitä, että et tiedä. Eli nyt sua kehotetaan, pyydetään olemaan kärsivällinen ja malttamaan, jos on kenties joku, mitä oot odottanut, jotain muutosta elämässä, tai liittyy se nyt sitten parisuhdeasioihin, suhdeasioihin tai johonkin uuteen työhön tai muuhun muutokseen elämässä, niin nyt kehotetaan olemaan kärsivällinen ja malttamaan. Ja just tosiaan keskittymään niihin hyviin niin kuin ajatuksiin, niillä luomaan sitä, eli manifestoimaan sitä omaa tulevaisuutta. Jos ei vielä ole aika toteutua, niin kyllä sekin aika pian tulee. Et kun malttaa, niin sanotusti perustuksia luoda huolellisesti ajatuksilla ja järjestellä myös käytännössä totta kai asioita, niin se tuo sitten paremman lopputuloksen. Eli hiljaa hyvä tulee niin sanotusti. Ja keskittyy sitten, jos meinaa välillä turhauttaa, niin siihen, että mikä on nyt mahdollista, mihin sä pystyt nyt vaikuttamaan. Ja täällä on tosiaan tämä ritariperhonen kertoo ja muutoksesta, muutoskyvystä. Eli voit halutessasi muuttua. Eli sun on mahdollista muuttaa sun omaa toimintaa, toimintatapoja, ajatusmalleja. Ja niin kuin sanoin, että ilmaa, täällä on niin kuin tämmöistä ilmaenergiaa, ajatuksia, niin koen myös tätä, että se tämäkin vahvasti siihen, että mitä sä niin kuin mielessä mietit asioista ja minkälaista tulevaisuutta itsellesi haluat luoda, niin siihen kannattaa nyt kiinnittää huomiota. Mutta on tosi kaunis, ihana tämä kortti, eli tässä on kun se ensin on se toukka- ja kotelovaihe ja sieltä se kuoriutuu sitten ei helpomman tien kautta, vaan että vaikeuksien kautta niin sanotusti voittoon. Eli tämä perhonen on sitten niin kaunis kuin se onkin, kun sieltä kuoriutuu vihdoin ja viimein monen muutoksen kautta. Eli sitten kun on kärsivällinen ollut ja uudistanut omaa elämää rauhallisesti ja tavallaan siinä elämän virrassa mennyt luonnolliseen tapaan, ettei ole väkisin puskenut asioita, niin sieltä kuoriutuu niin kaunis uusi niin kuin elämänvaihe tai sitten uusi sinä myös. Eli voi olla myös sitä, että sä itse uusiudut ja sitten kukoistat entistä kauniimpana. Ja tosiaan tämä etiäinen vahvistaa tai niin kuin kehottaa vielä kiinnittämään, että tässä on enemmän sitten jotenkin tämä punainen tämmöinen niin kuin eteenpäin menevä voima ja semmoinen toisaalta voi olla huomio, varoituskin. Eli niin kuin siinä tosiaan niin kuin jälleen kerran taas niissä omissa ajatuksissa tai jos sulle tulee tuntemuksia jostakin asioista, niin muista kuunnella niin kuin niitä ja nähdä. Eli se, että jos sulla on liikaa elämässä meneillään asioita,
niin sulla voi olla, että sulla jää näkemättä ja kuulematta ne sun intuitioviestit. Eli tavallaan vähän niin kuin mulle tulee semmoinen, että tässä halutaan myös varoittaa, että et ota aikaa sellaiselle rauhoittumiselle ja hiljaisuudelle, että vaikka olisikin paljon muutoksia sulla ehkä siinä työn alla tai tulossa, tai haluaisit muutoksia, niin muista myös se hiljentyminen, mikä on tosi tärkeää, eli että sä kuuntelet sisintä, mitä sieltä haluaa niin kun sulle sun intuitio kertoa ja luota siihen, mihin sun kenties sä saatat nähdä unissa asioita. Ja, eli uniin kannattaa kiinnittää huomioon. Nythän on erityisesti taikavoimaa tässä juhannuksen alla. Niin kiinnitä huomioon erilaisia. Tai voit nähdä luonnossa erilaisia merkkejä, eläimiä. Ne voi sulle tuoda, kuten tämä ritariperho voi olla, että sä näet nyt paljon perhosia. Eli kertoo sulle just tästä transformaatiosta, muutoksesta ja vielä vahvistaa tätä viestiä sulle. Eli niin kun, tai anna mahdollisuus niin kun sulle tuoda sitten viestejä myös eri kautta sun elämää ja auttaa siinä sun muutoksessa ja siinä, mitä käyt läpi, niin näet ja sulla on niin kun tätä henkiväkeä kulkemassa sun mukana ja auttaa sua näissä asioissa, kun annat sille vaan tilaisuuden ja mahdollisuuden. Ja kuusen viesti on vielä, että olet turvassa, tiedät suuntasi ja hyväksyt elämän ympärilläsi. Eli just kans jotenkin sitä, että sä oot myös, vaikka välillä tuntuu, että lähtee liitämään tai lentoon elämä, niin muistaa myös juuruttaa. Eli niin kuin kuusesta niin äitin maahan kasvaa ne juuret vahvasti ja sä oot siinä maadottuneena hyvin, niin silloin voi antaa sit sen mielenkin välillä lentää ja haaveilla. Ja rakentaa sitä ihanaa tulevaisuutta ja niitä muutoksia elämään, mutta ne juuret ja se maadottuminen on tosi tärkeää. Itse asiassa tässä kun sekoitin näitä kortteja jaoin, niin sieltä nousi, tai siis lennähti maahan maahisen kortti näistä Kalevan taroteista ja se viesti oli just tästä tällaisesta maadottumisesta, että pitää aina muistaa niin kuin myös se olla, pitää jalat maassa, ei saa liikaa niin kuin liihotella, vaan myös sitä elämää elää, ihan niin kuin näitä hoitaa tällaisia käytännönkin asioita, eikä vaan olla vaikka siinä haave- tai unelmamaailmassa, että jos meinaa joskus mennä liikaa sellaiseen unimaailmaan tai muuhun, niin sitten muistaa, että on tosi tärkeää palauttaa ja juuruttaa itsensä taas niin kuin tähän hetkeen. Se siihen auttaa, nyt on ihana kesäaika, niin luonnossa voi paljon jalan kävellä ja halailla niitä puita ja nauttii sellaisesta ja vaikka tömistellä maata jaloilla, niin se maadottaa sua vahvasti. Tässä mulle tuli nyt sun kiven luenta, eli tässä oli nyt vähän juhannuksen ja siitä eteenpäin olevia energioita, mitä aistin tässä sulla liittyväksi tähän. Vihreä väri on sellainen luovuuden väri ja sulla voi just se intuitio nyt vahvistua jotenkin tässä juhannuksen alla. Niin muista luottaa siihen ja kuunnella sun sisintä. Se johdattaa sua oikeaan suuntaan. Ja aivan ihanaa aikaa on tässä tulossa. Kaikenlaista uutta tuntuisi tulevan sun elämään. Kiva. Kiitos ja oikein hyvää juhannusta sulle. Sitten otetaan tämä kasan numero. Otetaan sitten vielä intuitiivisesti tälle kasan numero ykköselle tämä Kaijan teksti täältä kirjasta. Eli numero yksi kasalle, niin nostetaan täältä.
Täältä tuli tämmönen, näyttää raskautta, eli olikohan se tässä kasa numero 2 tai eikö vai oliko se tää, eikö tässä viimeisessä taisi olla muuten tästä lisääntymisestä, että jotain tämmöistäkin voi olla nyt ilmoilla tai uutta, mutta katsotaan tämä teksti, ei se aina tarkoita tietysti, että et tarvii raskautta enteillä, mutta voi hyvinkin ja varmasti jollekin näin onkin. Toiveita ja terveisiä. Kaksostytöilläsi on punaiset matkalaukut valmiiksi pakattuina. Asettuminen äidin kohtuun on erityinen tapahtuma. Toinen sujahtaa sinne helposti, mutta toiselle syntyminen uudelleen maan päälle tähän raskaan painovoimaisen olomuoteen voi olla vaativa hetki. Tule! Täällä on erinomainen mahdollisuus opiskella sielullisia haasteita. Unohdat ne vetäessäsi ensi kerran happea keuhkoihisi. Kaikki suunnitelmat ja nerokkaat tapaamiset, joita olet huolella järjestellyt ennen kohdussa kehkeytyvää pikkukehoon sukeltamista, latkivat pois tietoisuudestasi. Tule. Ne säilyvät silti muistissasi välkähdelleen salaperäisesti. Saat hetkittäin kiinni omasta suunnitelmastasi. Tapaat vieraan ihmisen ulkomailla, ja miten hän onkin niin kovin tuttu ja syvältä läheinen. Mene tuntemattomaan paikkaan, jossa koet heti olevasi kuin kotona. Tule. Palaat omaan teemaasi ääreen, aina uudelleen ja uudelleen, kun kiertäiset lenkin metsässä ja aina törmäisit samaan rosoiseen kiveen. Saavut eri suunnilta kohti järkelettäsi. Et tunnista sitä lähestyessäsi, mutta jossain vaiheessa ymmärrät. Minä olen tässä jälleen, saman virheen, kompastuskiven, yrityksen ja erehdyksen maastossa. Niin kuuluukin olla. Siitä elämässä juuri on kyse. Tule. Ehkä tässä oli sulle viesti, vielä syventävä viesti tähän numero 1. Ja voi olla, ketkä sattuu ehkä tämän kuuntelemaan, niin muillekin vielä loppukaneetit. Sitten otetaan tämä kasan numero 2. Kato vähän, että näkyykö nämä kortit hyvin sinne. Mä oon vielä vähän kömpelö tekemään näitä videoita, mutta ehkä mä tässä harjannun. Edellisestä kerrasta on jo vierähtänyt aikaa, että se on kumma. Tää ei ole aina ihan niin helppo aloittaa. Vaikka kortteja tykkään paljon katella, mutta se, että ruvetaan tekemään videoa, niin se ei ole aina ihan niin helppoa. En tiedä, liittyykö se nyt tämän kasan energioihinkin tää, mutta katsotaan, mitä sieltä löytyy nyt tälle kakkoskasalle. Siellä on numero 6, tiedon valon voima. Siellä on ihana tuollainen niin kuin koivumetsää. Ja tunnista tiedon, joka tuodaan sinulle. Eli siellä on ihana tommonen niin kuin tonttu. No halailemassa puita tai jotenkin onko se tämän linnun viestiä ottamassa vastaan, mutta ihana energia siinä. Sitten siellä tulee Kalevan korteista tämä koskenhaltija. Vesienergiaa. Tuossa on tuommoista ilmaa. Sitten on hylje, arvokkuus. Tämä on ja veteen tietysti hylje liittyy. Olet arvokas sellaisena kuin olet. Ja Franzilan näistä kukkaterapiakorteista tulee voi kukka. Näet auringon ja voit hyvin. Niin voisin vielä näyttää Tämä oli tämä hylje ja koskenhaltija. Ja ihanat aurinkoenergiat, niin kuin nyt onkin ollut oikein kunnon helteistä, niin aurinkoa riittänyt. Ja sitten on vielä intuitiokorteista 19 muuttuu sitten kympiksi tai niin kuin
No 22, tai sitten 1 plus 9, niin voi olla myös 1. Ja uuden syntyvoima on uudelleen syntymisen aika. Maan uumenista nouseva laava nostaa esille jotain uutta tai unohdettua. Energia avautuu ja uusi elinvoima herättää sinussa olevaa vanhaa viisautta ja voimaa. Uusi tulee näkyväksi ja yllesi levittäytyy säihkyvä valo. Irrota vanhasta, jotta uusi saa tilaa syntyä. Toivota uusi tervetulleeksi ja levitä siipesi. Tässä on tosi kaunis kuva. Ja tää niinku voi kukkaa, että näet auringon ja voit hyvin. Niin täällä on nyt tosiaan niitä tällaista... ehkä sellaista niinku voi olla... Ehkä vähän niin kuin tuossa ykköspinossakin, niin voi olla muutoksia, niin kuin tässä on uutta synnyttävää energiaa, mutta tässä näen ehkä enemmän, että on niin kuin sun henkisellä tasolla tapahtumassa muutoksia, kun ehkä tuossa ykkösessä saattoi olla myös sellaisia ihan niin kuin materiaalisesti, fyysisesti tapahtuvia muutoksia tulossa elämään. Toki ne voi mennä usein käsi kädessäkin, mutta tässä on koen, että enemmän tuossa, mitä sun niin kuin mielessä tapahtuu ja mitä käyt läpi. Että täällä on niin kuin sulle, saatat ruveta niin kuin nyt tosi voimakkaasti tässä, että sulle on ruvennut tulemaan semmosia niin kuin intuitioviestejä ja sellaisia, niin kuin, että sulle tuodaan tietoa uudella tavalla ja oot jotenkin luomassa nahkaa ja syntymässä uudelleen. Ja sitten jotenkin tämä kosken haltija niin on semmoinen kans, että kannattaa olla niinku tarkkana siinä, että jo virran vietävänä on niinku hyvä mennä, eli kantaa elämän soljuu ja sinne niinku voi heittäytyä virran vietäväksi ja antaa sen virran kuljettaa, ettei estele tai rupee niinku pistää poikkiteloin hirveästi, jos on asioita, rupee muutosta tulemaan, niin ettei niinku kauheasti rupee vastustelemaan sitä, vaan antaa mennä. Mutta sitten jos tuntuu, että tulee liian voimakkaita pyörteitä tai se koski on niin voimakas tai joku, niin sitten voi toki vähän niinku rauhoitella sitä menoa, että jos tuntuu, että on liikaa, meinaa mennä niin sanotusti virran mukana, niin sitten voi yrittää vähän rauhoittaa menoa, ettei mene liian hurjaksi. Eli tämä hylje on myös sellainen, että on arvokas sellaisena kuin olet. Eli hylje voi vaan pötkötellä ja nauttia kesäpäivästä. Ja se on omiin nahkoihinsa tyytyväinen ja kokee arvokkaaksi tämän hetken ja oman olemuksensa tässä ja nyt. Muuta ei tarvita. Niin jotenkin se semmoinen hetkessä eläminen ja sen jokaisen hetken niin kuin, arvokkuuden tunnistaminen ja näkeminen jokaisen hetken sellaisenaan. Ja joskus voi antaa vaan asioiden olla, ettei tarvitse koko ajan pyrkiä mihinkään. Et voi olla myös sellaista vähän niin kuin, että uutta voi syntyä jo mielen tasolla ja muutenkin, että sä voit luoda jo sun niin kuin ajatuksilla uutta ilman, että tarvii hirveästi niin kuin ponnistella. Ja sitten jotenkin, että sä voit luottaa siihen tietoon, mitä sulle tulee, tai että sulle niin kuin, että se on, siellä on tämä tämmöinen valoenergia, hyvä energia mukana. Ja voi olla myös, että sulle tuli niin kuin uusia ideoita. Eli jotain uusia
ideoita voi syntyä kanssa, sellaisia iloisia, hyviä ajatuksia, ja jotenkin niin kuin tähän ehkä juhannuksen alle, niin koen, että voi olla, että pääset johonkin veden ääreen nauttimaan auringosta ja valosta ja lämmöstä, ja missä on koivikkoa, ja tällainen nauttimaan perinteisestä niin kuin juhannuksesta kenties mökille. Ja voit levittää siivet ja nauttia ja köllähtää kuhylje siihen laiturille ja nauttia elämästä, että kaikki on hyvin tässä ja nyt mä oon arvokas just tällaiseen kuin on, että tyytyväinen omiin nahkoihin sellaiseen kuin on, ei tarvi, vaikka ehkä on ollut ajatus, että olisi pitänyt laihduttaa tai jotain muuta tehdä, mutta että et hyväksyy itsensä ja kaikki elämässä just sellaiseen kuin on. Et joskus ihan se tässä hetkessä oleminen ja eläminen ja siitä niin kuin se kiitollisuus niin riittää. Ja sitten myös sitä voi olla, että siellä tehdään töitä just sen vähän sellaisen niin kuin vanhan irrottautumisesta ja jolloin myös sitten sitä uutta pääsee syntymään aina usein siihen uuden luomiseen, niin syntymiseen, niin siihen liittyy sitten myös siitä vanhasta päästämistä, niin kuin irti päästämistä ja taakse jättämistä. Näin. Tämä pino nyt tämän numero 2 niin avautui mulle tällaisena. Ja itse asiassa tuohon ykköskasaan unohdin katsoa nyt sen Kaijan Juurikkalan viestin. Mä voin sen katsoa tuonne loppuun, että jos haluaa sitten kelata sen loppuun. Mutta otetaan tähän nyt tälle numero 2:lle niin viestiä vähän sitten täältä sielun muotokuvista, että mitä sieltä mahtaa nousta. Täältä tuli kaunis enkelitaulu. Nämä on Kaijan maalaamia sielun kuvia. Todella kaunis enkelitaulu tässä. Ja tämä viesti kuuluu näin Mikael. Hurjat käänteet ja koettelumukset ovat kohdanneet sinua pitkin elämänkaartasi. Kuolema on näyttäytynyt kasvansa uudelleen ja uudelleen vaihtelevissa muodoissaan. Sinulla on ollut rohkeus katsoa sitä silmiin. Siitä enkelit sinua kiittävät. Mitä uskalliaammin otat vastaan sinulle avautuvat tehtävät, sitä hehkeämmin loistaa valo otsasi edustalla. Punainen haukka kutsuu sinua sanansaattajaksi. Voit kuljettaa tietoa kahden maailman siltana. Mitä sinulla on pelättävää? Se, joka ei pelkää kuolemaansa, ei pelkää mitään. Kaikki maallinen väliaikaisuudessaan tarjoaa sinulle haasteiden tuulia. Niissä myrskyissä, pienissä ja isoissa sinä muotoudut, puhdistut ja voimaannut siksi, mikä pohjimmiltasi olet. Tein paljon virheitä, sanot. Kuoleman silmiin katsomisen lisäksi toiseksi vaikein haaste ihmiselle on anteeksianto. Olet ymmärtänyt ensimmäisen avioliittosi. Olet siunannut toisenkin avioliittosi. Olet kiittänyt kolmannen avioliiton auosta murehtimatta sen lyhyyttä. Nyt lepää enkelisi kämmenellä pienenä ja onnellisena. Laulat, tanssit ja viuhdot käsiäsi ilon ja kanssakäymisen merkkinä. Mikäs on ihmisen ollessa, kun on nähnyt oman varjonsa? Tosi ihana Kaijan viesti sieltä tuli. Ja ehkä tämä sulle kuulija avaa tätä vielä enemmän, että jotenkin mulle tämä koskenhaltijan ja tämä jotenkin tämä sanoma, mä niin sanotusti tässä ehkä niin sanotusti tuli vähän sellainen välillä sanaton olo, mutta jotenkin toi, mulle nyt kun luin ton viestin tuosta kirjasta, niin tuntuu, että se saattoi avata vielä lisää tätä, että ollaan jotenkin ison äärellä tai on paljon koettu ja tässä käydään jotakin jännää läpi nyt elämässä. Mut ihania aurinkoisia ajatuksia sinne ja
voimaa ja valoa juhannukseen ja sitä olemista ja rauhoittumista. Kiitos sulle. Ja otetaan sitten tämä kolmoskasa tästä ja katsotaan, minkälaista viestiä täältä tulee. Keskinäisen luottamuksen voima. Taivaspuheeni avaa uudet ulottuvuudet. Siellä on kaksi delfiiniä. Ihanasti hyppelee valoa kohti. Juhlan aika. Se on 16 numero. Tällään pinkkiväritykseltään. Eli 16 muuttuu numeroksi 7 numerologiassa. Täällä oli 29. Ja voi olla numero 11. Ja muuttuu kakkoseksi. Runsaus, jänis, on näissä voimaeläinkorteissa. Tuli talvi kesän keskellä. Nyt on niin helteistä, niin tuntuu jotenkin raikkaalta. Sitten on Päivölän pidot. Täällähän on nyt juhlaa ja taikaa. Päivölän pidot tuli näistä Kalevalan korteista. Eli ilmeisesti juhannuksena voi olla, että sulla on siellä kokoontumista ja juhlintaa tulossa. Ja myös ihana juhannukseen kuuluva koivu. Koivu tuli täällä. Näihin itse asiassa tähän kasaan, niin näitä tuli tupsahti näitä Franssilan kasvikortteini kaksi. Ja siellä on sian kärsämö ja koivu. Niin tuli tähän kasaan. Eli täällä on koivu sanoa, että tunnet kuinka elämä virtaa sinussa kuin elvyttävä mahla. Ja sian kärsämö, että uudistuvan luomisvoiman avulla voit hyvin ja olet terve. Ja sitten juhlan aika, että on juhlan aika. Olet täällä etsimässä, kokemassa ja tekemässä elämästäsi ainutlaatuista juhlaa. Silloin kun huomaat arjen yksinkertaisten asioiden ihmeen, myös arkesi on yhtä juhlaa. Täytä sydämesi kiitollisuudella, koska juhlan aika on täynnä pieniä ja suuria ihmeitä. Ja runsaus, eli saat haluamasi asiat lisääntymään. Ja tosiaan ei se välttämättä tarvi olla, että on tulossa isot juhlat tai näin, vaan tosiaan sen juhlan voi niin kuin tehdä pienistä arjen asioistakin, tuoda vaikka koivunoksia maljakkoon ja luoda ihan niin kuin sisäisesti itselleen juhlan, keskikesän juhlan. Mutta täällä tosiaan vahvasti myös näyttää siltä, että saatat olla isommassa porukassa juhlimassa juhannusta. Ja voi olla myös, että on sitten myös tällainen pariskunta tai että pariskuntana vietät. Ja täällä tämä viesti oli tästä luottamuksesta jotenkin. Mulle nousi just tähän se tämmönen niin kuin parisuhde tai yhdessä oleminen ja toiseen nojautuminen ja luottaminen ja elämästä nauttiminen ja juhliminen niin kuin yhdessä. Ja jotenkin, että se kaikki runsaus on sulla käsillä ja mahdollisuus lisääntyä. No, jotenkin nyt tuli, kun mä tästä parisuhteesta puhuin, niin myös niin kuin jollekin voi ehkä olla jopa sellaisia kenties vauva uutisia, että ihan oikeasti niin kuin lisääntymiseen liittyä, että on juhlan aihetta tässä ja runsautta ja sitä lisääntymistä, niin se voi olla myös ihan tämmöistä niin kuin perheonnea. Itselle nyt nousee tämmöinen tästä myös. Tai sitten muutenkin, että muistaa elämässä sen, että mihin sä keskityt, niin se lisääntyy.
Eli kannattaa miettiä sitä, että ei esimerkiksi keskity puutteeseen tai mitä elämässä sulla ei ole tai mitä vailla olet, niin pyrkii niin kuin keskittyä niihin hyviin asioihin, mistä voi olla kiitollinen ja mitä niin kuin niitä hyviä asioita näet ympärillä, niin usein ne hyvät asiat, mihin sä keskityt, niin ne sitten lisääntyy ja tuo sulle runsautta elämää. Ja just kun tässä on sitten taas tällainen talven kylmyys ja harmaus, niin just se, että tulee sellainen tunne, että se ei ole aina niin helppoa, että myös olla armollinen, että jos ne ajatukset meinaa mennä synkäksi tai kylmäksi, niin muistaa vaan tämän viestin, että pyrkii sitten korjaamaan niitä omia ajatuksia ja sitä, että jos on niinku taloudellisesti tiukkaa tai tiukkoja aikaa ollut, niin yrittää pitää silti ne ajatukset siinä runsaudessa, että mitä on ja miten voi luoda itselleen sitä runsautta lisää. Ja sekin voi olla, niin kuin sanoin, että tuo kotiin kauniin niittykukka kimpun kerää tai koivun oksia tai jotakin, niin sä voit pienilläkin asioilla ilahduttaa itseäsi ja kotiin tuoda niitä tai ahomansikoita tuolla kerätä nyt juhannuksen aikaan ja ilahduttaa itseäsi sellaisillakin asioilla. Päivälänpidot. Nyt mä haluan kurkata tuosta, mun itse asiassa piti jo tuossa aikaisemminkin katsoa vähän tuosta kirjasta, kun nämä ei ole mulle niin tuttuja, että täällä on mulle vähän vieraampia nämä aiheet, tai siis tää, niin kun näistä on niin ihanasti kerrottu täällä, että haluan tästä vähän lukea, että mitä tässä sanottiin tästä kirjassa. Eli tässä on avainsanoja päivälänpidoista on tuomio, erittäin tarkkanäköinen ja arvostelukykyinen mieli, avoin kritiikille, kriittinen itsetutkiskelu, ennakkoluulottomuus, selkeä kommunikointi, kokemusten kautta oppiminen ja neuvokkuus on tämmöisiä niin kuin avainsanoja. Mutta mä tästä luen pienen pätkän tästä päivälänpidoista. Eli tässä on nyt kortti perään kuuluttaa hyvää arvostelukykyä ja makua, jota lemminkäiseltä puuttui. Hyvä arvostelukyky ei kuitenkaan tarkoita toisten tekojen ja elämän arvostelemista. Kun lopetat arvostelun, ymmärryksesi kasvaa. Yritä nähdä ihmiset ja tilanteet ilman ennakkoluuloja. Hyväksy asiat sellaisina kuin ne ovat. Kortti kehoittaa hylkäämään oman kapean katsontakantasi ja näkemään asiat laajemmasta näkökulmasta. Ethän taivu mustavalkoiseen ajatteluun. Pyri ottamaan toisten näkökulmat paremmin huomioon. Varo äkkipikaisia tunnepitoisia reaktioita. Opettele kunnioittamaan toisia, vaikka olisit heidän kanssaan eri mieltä. Kuuntele enemmän sydämesi ääntä, sillä hyvä arvostelukyky lähtee sydämestä. Tilanteessasi on syytä harkita ennen kuin toimit. Jos teet virheitä, ota niistä opiksi. Toimi oman kutsumuksesi mukaan. Kortti voi myös merkitä vastuun pakoilua tai toisten perusteetonta tuomitsemista. Kortti kehoittaa sinua ottamaan vastuun itsestäsi ja toimistasi sekä ajattelemaan tekojesi seurauksia ennen kuin toimit. Yritä ohjata elämäsi rakentavaan suuntaan. Mikäs neuvoksi tulevi, mikä neuvonantajaksi, ettei pää pahoin menisi, tukka turhiin tulisi. Hivus hieno lankeisi näillä Pohjolan pihoilla, ja kumu kylästä kuului, tomu toisista taloista. Välkytys kylän väliltä, silmänisku ikkunoilta. Eli myös niin kuin, ehkä mä jotenkin tähän, kun sanoin, että tämän kylmyyteen ja harmaaseen väriin, että jos ne ajatukset joskus meinaa niin kuin, eli vähän tällaisia, täällä on näitä koukeroita mielen kärmehiä, niin että niihin kiinnittää huomiota ja niiden, että nyt on ollut vähän niin kuin, on aistinut nyt ihan omassakin elämässä ja ystäväpiiristä on kuullut, että nyt on ollut energioissa ja myös noita astrologiaa välillä, kun seurannut, niin just että tässä kesäkuussa, että ei ole välttämättä ihan helpoimmat energiat, että siellä on, voi olla sellaista pisteliäisyyttä tai että äkkipikaista reagointia, että just että kannattaa niin sanotusti laskea 10 ennen kuin reagoi ja vähän miettiä, että mistä se tunne tulee tai mikä siellä on
takana. Et nyt on ehkä tulee vähän liiankin turhan helposti semmoisia konflikteja, jos antaa niin kuin purskahdella niiden omien tunteiden, mennä niin kuin äkkipikaisesti. Niin siksi tämä mun mielestä tämä, mitä luin tähän korttiin liittyen, niin on just sitä, että kiinnittää vähän huomioon niihin omiin ajatuksiin ja siihen tunnereaktioihin. Tai ettei niin ehkä reagoi, että nyt voi tulla äkisti semmoinen, ja myös tämä kuumuus, tai tässä niin kuin koen, että täällä höyryävän kuumaa tai tämmöistä lämmintä punaista, niin, niin se voi herkästi myös kun ilma lämpenee, ja sitten jos on vielä tuli ihmisiä vaikka ympärillä ja semmoista tulienergiaa, niin se tällaisessa lämmössä niin vielä rupeaa niin kuin herkemmin kiehuu niin sanotusti yli ja höyrystymään, eli niin muistaa aina niin kuin vähän laittaa jäitä hattuun ja luottaa, niin kuin, että asiat järjestyy ja ottaa välillä viileä kylpy tai viileä suihku, niin jos tuntuu, että voi olla juhlia, niin siellä voi myös, että tässä on nyt, mulle tulee mun mielestä nyt tässä on vähän erilaisia viestejä, erilaisia tilanteisia, että selkeästi nyt tässä kolmannessa kasassa, niin mun mielestä täältä tulee nyt niin kuin vähän, varmaan vähän sellaisia enemmän niin kuin erilaisia yksittäisiä viestejä voi tulla. Niin jos on juhliakin, niin sitten on siellä ehkä, voi olla, että tosiaan parempi vaikka se oma suu sitten sulkea, kuin päästää sieltä sammakoita ulos, ettei sitten, kun nyt ihmiset ehkä herkemmin vielä loukkaantuu ja näin, ettei tule sitten kauhean paha soppa. Ja aina voi pyytää sitten anteeksi, jos näin pääsee käymään ja olla myös itselle myötätuntoinen. Ettei kannata siihen myöskään jäädä sitten siihen huonoon energiaan. Mutta tässä on kyllä sellaista uutta synnyttävää energiaa ja voimaa juhlien aikaa. Ja sitä ihanaa sellaista luottamusta, ja että voidaan viettää perheen kesken sitä juhannusta ja tätä juhannuksen aikaa tai kesäaikaa tai yhdessä läheisten kanssa ja, tai ystävien kera. Ja siinä on sellaista luottamuksen ilmapiiriä, että ja nyt on ihanaa runsautta ja juhlan aikaa. Ja sä voit luoda uutta nyt, tehdä juhannustaikoja ja saada uutta ideaa syntymään ja alulle. Et näissä oli nyt kaikissa mun mielestä tuli vähän sitä semmoista intuitiivisuutta ja tämmöistä uuden luomista. Katsotaan sitten Kaija Juurikkalan sielun muotokuvista nyt tälle kolmoskasalle, niin täältä otan jonkun kohdan. Täältä tuli tämmöinen nainen puun alla. Näkyykö sinne? Niin mä luen tästä, mitä tästä kerrotaan. Eli kuninkaallinen kumarrus. Siinä istuu mestari, joka ei tiedä olevansa mestari. Hän on vetäytynyt metsään opiskelemaan. Eläimet toimivat ohjaajina, tiedon avaimina. Hänen fyysinen ikänsä voi olla mitä vain. Sisemmässään hän on nuori neito keräämässä rohkeuttaan astuakseen ihmisten joukkoon toimimaan, käyttämään lahjojaan. Lahjansa, joka on ainutkertainen. Lahja odottaa avaamistaan. Jokainen hetken voi pyhittää. Jokaisen toiminnan voi kristallisoida. Jokaisen aarteen voi nostaa katsottavaksi tai piiloon sujauttaa. On aika hiljaisen tiedon siivilöityä tajuntaasi. Se tulee käsiesi kautta. Katso niitä. Katsele niitä. Sinä istut kultaisella tuolilla, josta versoo elämä. Parantaja etsii itselleen kotia sinussa. Anna vain lupa. Lupa tulla siksi, mikä olet. Lupa olla se, miksi tulet. Katso. Sinua kumarretaan kuin kuninkaallista. Ujostelen, otat sen vastaan, kun samassa kehossa valtavat sekä askeettisuuden sisäistänyt nunna, että hovien ylellisyyden läpäisemä prinsessa. Jos avaat mielikuvitukselle oven, sadut eivät ehdy elinaikanasi. Ne ovat syntyneet ennen sinua ja ne jäävät pärähtelemään sinun jälkeesi.
Miksi et piirtäisi niihin omaa jälkeäsi, askeltasi, lauluasi, sinä satujen puhdas ikineitsyt? Tällainen ihana kuninkaallinen kumarus tuli nyt sulle viestinä vielä tähän kolmanteen. Nämä on näitä Kaija Juurikkaan ihania sielun muotokuvia, mitä hän on maalannut ja niihin tekstit intuitiivisesti kirjailut. Ja nämä toimii myös ihanasti tällain, että voi nostaa itselleen vaikka päivän viestin tai jonkun hetken, niin kuin nyt käytin tähän näitä kaikkia kotimaisia ihania kortteja. Jotenkin sopii tähän Suomen suveen. Mutta hei, kiitos sulle ja kaikkea ihanaa sun kesään jatkoon. Lämmintä, aurinkoista, juhannusta ja ihania juhlia sinne läheisten ystävien kanssa. Kiitos. Oikein ihanaa aurinkoista kesää sulle ja uudesti syntyvää energiaa ja voimaa ja luota sun intuitioon ja anna sen johtaa sua eteenpäin elämässä.